No, kyllä tämä kovasti viittaa siihen, että sulla on työuupumus. Onks räjähteitä? Mitäs nää uuden vuoden raketit, ne tuli myyntikielto? Sä oot silti Nero! Pieni matka kotimaassa vaikka. Kyllä mulla yksi matkakohde olisikin. Tuhlaaja poika tuli kotimaan matkalle. Älä pelästy tää vanhaa miestä. Uuden palomies, liekkimies Jesse Viljanen, minne tie nyt suuntautuu? Hyvä Jumala, mitä silloin päällä? Superman. Saatteko Islantia? Päältä jäätä ja sisältä tulta. Sun pitäisi näyttää se tuli yhdelle punatukkaiselle naiselle. Äidit ei puhu noin äis. Se on odottanut sua pitkän aikaa. Tulen liekki, mä katsoin kerran loistavaa.